Ihmiset, 1000 vuotta, kansa odotti hengen paluuta, niin että unohti hyvät tavat, tappoivat sisältään kaiken pyhän, polttivat naapureiden kylät, johtajat vaistuivat mielipuoliin. Saat kahdittiin ja suljettiin syviin huoliin. Miehistä hieroimmat kirkoilijat muuttivat temppeleihin asumaan. Valitsivat itselleen sopivat kirjat ja kirjoittivat lukuja uudestaan. Kultaiset viitat asuinaan, öisin heiluttivat saumojaan. Vaimojen karvakolmioiden yllä ja pirskottivat pyhät nesteensä parin sekunnin sisällä. Maahan kylvettiin köyhä siemen, karja ruokittiin, millä voitiin. Metsä hakattiin ja uskottiin sen kasvavan vahvaksi vuodessa. Levisi kuin ruttotauti, kansa kulki kuin unessa. Antoi pois kaiken omansa, temppeleihin joissa pyhät miehet miettivät siunattua lomansa. Vaan joka päivä jatkuu.